Mä oon palvelujohtaja Mari Roosberg ja mä tuun Provinsiasta. Provinssia on henkilöstö- ja taloushallintopalvelujen palvelukeskus ja me toimitaan julkisella sektorilla, eli meidän asiakkaita on kuntia, kaupunkeja ja hyvinvointialueita. Meillä tulee tänä vuonna 2024 olemaan paljon paikkoja. Me tullaan rekrytoimaan 10 uusia henkilöitä meille, koska me saadaan uusia asiakkaita ja me tarvitsemme lisää asiantuntijoita. Me tullaan tarvitsemaan kirjanpidon ja konsernilaskennan osaajia. Me tullaan avaamaan paikkoja osto- ja myyntireskontran asiantuntijoille. Ja sen lisäksi me tarvitaan palkanlaskennan ja HR-puolen tehtäviin useita erilaisia asiantuntijoita. Provinssia kannattaa mun mielestä tulla töihin sen takia, että meillä on semmoinen hyvä tekemisen meininki. Meillä on hirmu kivat asiakkaat ja meillä on tosi mukavat työkaverit. Meidän strategiassa on 2 kirkkainta tavoitetta. Me halutaan olla tunnettuja parhaasta asiakastyytyväisyydestä ja toinen tavoite, että me halutaan olla tunnettuja parhaasta henkilöstötyytyväisyydestä. Ja näiden 2 asian eteen me tehdään töitä joka päivä. Provinssia 3 sanalla mä sanoisin, että on kehittyvä, kehittävä ja iloinen.